No niin, tervetuloa seuraamaan. Pelataan Super Mario Bros. 3. Minä olen Samppa 90 tai toisella nimityksellä Sam the Warrior. Elikkä... Onpas tää jotenkin... ihmeellisen kuulon... No, ei aina tässä sen häiritä. En pelaa mitenkään 100%, kun nyt pelaan joka maan sille. Se on jotenkin nopea tempone. En taju miksi. Jotenkin nopea temposen olon. No ihan sama. No siinä olikin heti ensimmäinen kenttä. En saanut tarpeeksi vauhtia tossa. Joskus pienet pitäen ollut tää peli. Vieläkin osaa melkein kaikki nää niksit. Ja osaa melkein kaiken ulkoa. No melkein. Emme seitsemättä maata oikein silleen muista, kun normaalis vaan oikassu, niin tyyli heti ensimmäisestä maasta viimoseen. Oi vittu. Koska en pahemmin tykkää sit seitsemäks maasta. Silloin muistaakseni jotain semmosia helvetin ärsyttäviä kenttiä. Ui vitsi. Nykäs ärsyttävästi. Tää kyllä nyt jotenkin vähän taas... nykii tää. Pahemmin kun testailin tätä hommaa, niin ei tää niin pahasti nykiin. Ui joo, niin. Sitten kun yrittää tehdä jotain hienoa, niin ei sit tietenkään tuu vittu mitään helvetin. Ehkä käyvät tuolle, niin hommaama sitten ellei... esine. En tarkoita nyt sitä pilliä, mutta siis se on sienitalo. Se olisi ollut mielenkiintoisempaa, jos olisi ollut joku... pelmas minun kaa käyttänyt Luigia. No, ei voi minkä. Parempi on ikään ensi kerralla. Voi vittu, se tietenkään onnistu. Ei vittu! Noniin. Jää yksi life lisää. No, tuo korvaa sinne aiemman mokan. No, valitaan laatikko heti kun annat. Noniin. Toivon mukaan kahdessa ekas maassa ei tarvitsisi ruveta käyttämään noita esineet. Kolmannes saattaa olla. Siinä on kiva, kun siinä, on se siinä kolmannes maassa on se soutuvene. Kiva lähteä sille soutelemaan ne sienitalot läpi. Muuten se on kyllä vähän perisen. En oikein piittanut vesikentistä. Kokeillaan suusta. No niin. Osumaan siitä tietysti tuli. Tuo musiikkikin nyt taas kuulostaa tommoset ihmeelliset nykivät. Noin. Nyt on se killinna mennyt. Tuo on vaan niin kiva. Eikö tässä pitänyt olla semmonen, minkä minä äsken jyräsin? No muistaaks minä ihan väärin? En tiiä, ihan sama. On varmas nopeatempoisempi tuo musiikki, mitä normaalista. Vaan muistaaks me ihan väärin? On ollut pientä... Aa, oh, muistipeli! Sieni... toinen. Aika hyvin. Vittu. 20 kolikkoa. No eihän sieltä tullu ku vaan yks fucking sieni.
ei kannata sen häiritä. Taidan pitää tän tulikukan nyt itellä. Kuiteskin. Ui vittu, kun me ei ois päässyt karkuun tuokin. Perhana, kun tekevät noita ihme nykäsyjuttuja, niin meinais mennä vituus tossakin äsken. Oi vittu, miksi mie noin tein? Tuo oli just niinku semmonen, että niin. En halua enää teillä, en jaksa olla sankari, saatana. Mie varmas tapaan ton kilpikonna miu eestä, ettei tarvi huolehtia enää mistä, et tipun rotko ja kuole. Oi vitsit. Ei sinne, noni. Sitten teki ton ärsyttävän nykäsyn taas. Just pahimmas mahdollisessa tilanne. Tää on enittäin välttämättä pahin, mut siis. Kyllä toi extra life olisi ollut silti ihan hyvä. Ui vittu. No niin, eihän sieltä tullut tosta tähtä. No niin. Nyt se on vasaraheppukin turpa. Menisi ite mokata tuon saatan. Ja tähti. Siitä voikin olla myöhemmin sit vähän apua. Joo joo! Sitten kun pitää antaa tuon tekstin tulla, että pystyy liikkuu. Ärsyttävä. Ja eka mä oon linna. Kuningaskoira. Aika mielenkiintoista. Ai niin joo, se muutettiin. Niinhän se olikin. No niin, ja sit hypätään laivaa ja sitten kevätpieksessä yks Bowserin pentu, et saahan se saatanan taikasauva takaa. Tää oli joskus niin kiva. Kököttää vaan tossa päälle. Saat tykin kuulla tosuma. Se oli kyllä aika lähellä. Muuten se ei oo nyt ollut tuo mikään, mutta kun tää typerä nykiminen, niin se on saattanut vähän haitata. Hyvin muista nuokin. Armoton setti tosta. No jännä juttu, että tää ei rupea ampua, jos on tossa vieressä. Tai päällä, mutta sitten kun on vähän kauemmin, voi totta kai sieltä lähtee. En tiedä mikä idea siinä on, mutta mielenkiintoinen juttu. Sauva tänne nyt! Noin, siinä oli ensimmäinen maa. Noin parrakas kuningas, ai et. Onneksi ei tarvi tota sit katella enää. Ja kirjettä tulee prinsessalta. Jes, P-siipi. Siitä voi kyllä myöhemmin apua. No niin, ja sit ollakin aavikkomaassa.